Huomenta, päivää, iltaa, yötä, mihin kaikkiin katsotkaan ja tervetuloa seuraamaan uutta jaksoa. Mulla tää on huomenta, koska mä oon just sitten herännyt ja nyt mä aion soittaa Tangon kuningatar Aino Niemelle ja kysellä vähän, että minkälainen musiikkiopistotausta hänellä oikein on. Tervetuloa mukaan. Hyvää kuuluu, entäs sinulle? Kyllä, se on hyvä. Ihan jees, ei tässä jotain projektia aina yrittää tehdä, mutta kyllähän se aika hiljaiselta se, tai tavallaan aika tylsäähän se arki on mulla ja varmasti sielläkin, et en tiedä susta, mutta meikäläinen ainakaan kalenteria on vilkassut parin viikkoa. Joo, tekee kyllä välillä ihan hyvää ehkä vähän tällainen. No on siis hommia kyllä riittänyt, että mulla on tosiaan noin opiskeluhommat tossa niinku käynnissä koko ajan. Että ei ole tylsää tullut vielä ainakaan. No niin, hyvä homma. 2015 hain musiikkiopistoon ja tietenkin siis ehkä yksi suurin syy, miksi halusin sinne hakea, niin oli se itsensä kehittäminen musiikin parissa. Enkä silloin vielä tiennyt, että siitä voisi tulla mulle ihan ammattikin, niin sain siitä kyllä ihan tosi mahtavat pohjat tämän työn tekemiselle ja oli hyvä päätös, en kyllä kadu päiväkään sitä, että lähdin sinne Pelonrikun laulutunneille silloin 2015 ja plus sitten siihen vielä päälle musiikin teoriaopinnot ja myöhemmin tosiaan tämä vapaan säästyksen piano opiskelu. Ihan hyvä, että lähinkin sinne, kyllä on kokenut, että on saanut tosi paljon niistä laulutunneista irti ja on kehittänyt mua esiintyjänä ja laulajanakin. Kruunua silloin tullut, jos sen olisi laulutunneilla käynyt. Paljon treenattiin tekniikkaa, erilaisia hengitysharjoituksia, ääntämisharjoituksia ja yleensä sitten tunnin lopussa paneuduttiin sitten johonkin biisiin, jota olin halunnut lähteä harjoittelemaan. Ja oppilaalla oli tosi suuri valta ja saatiin itse päättää, että mitä biisejä haluttiin esittää. Kyllä siis, niin kuin, kyllähän se niin kuin sai hyvää esiintymiskokemusta. Plus sitten niin kuin omalta lauluopettajalta on saanut myös paljon häneltä niin kuin sellaista kannustusta ja tsemppiä siihen esiintymiseen ja ehkä jännittämiseenkin, että kyseessä kumminkin on ammattilaulaja, joka kyllä tietää, että miten niissä tilanteissa kannattaa toimia ja hän on sitten omia tietojaan välittänyt mulle eteenpäin. Miltä niin kuin musiikin suhteen tulevaisuus näyttää? Ehkä vielä jatko-opiskelua kenties joskus jossain liittyen musiikkiin vai miten tämä tulevaisuus rakentuu musiikin ympärille? Tietenkin toivon, että pääsisin loppukesästä syksystä keikoille, että se on niin kuin suuri haave tekemään takaisin kentälle sitä työtä, mitä on nyt tässä tehty muutaman vuoden ajan. Ja ehkä tulevaisuudessa saatan nykyään mun uusi kotikaupunki Kuopio, jossa opiskelen, niin siellä on kyllä harkinnut, että voisin lähteä vielä lisää opiskelemaan laulua. Musiikissa parasta. No ainakin, mitä voin sanoa, omia kokemuksia niin kuin keikoilta ja tavallaan se live-musiikki, se kun esittää sitä musiikkia ihmisille, niin huomaa, kuinka suuria tunteita musiikki voi herättää niissä kuulijoissa. Ja sitten tavallaan se vielä noilla tanssikeikoilla, kun ollaan lavatansseissa kesäisin, niin jotenkin se, niin kuin, että me niin kuin yhdessä eletään sitä musiikkia, jota siellä soitetaan siellä paikalla, niin se varmaan sellainen niin kuin yhteisöllisyys ja tunteiden jakaminen yleisön kanssa on yksi mun mielestä hienompia asioita. Jos on vähänkin kiinnostusta musiikkia ja musiikin harrastamiseen, niin musiikkiopistosta löytyy kyllä tosi mainio reitti, miten lähteä kehittämään itseään ja siellä pääsee mukaan sellaiseen paikalliseen yhteisöönkin. Porukasta löytyy paljon musiikin harrastajia. Sieltä voi löytyä vaikka säästyskaverikeikalle tai muu soittajakaveri, jonka kanssa voisi lähteä jotain pikkukeikkoja kehittelemään. Musiikki on tosi mun mielestä monipuolinen ja kehittävä harrastus ja tuo paljon elämää lisää sellaista positiivista energiaa ja kannatan kyllä. Suosittelen kaikkia vähänkin kiinnostuneita niin lähtemään musiikin maailmaan. Hyvä. Kiitoksia paljon Aino tästä ja tsemppii arkeen. Ollaan taas yhteyksissä. Jees, moro. Kiitos.